Hei, panna kädelle. Vatsalihakset toimia se vaan. On se vähän erinäköistä. Mutta on se näkee vähän hidas hää, mutta ei se haittaa se. Se on tosiaan. Se ei ole paha asia ensikään. Sitten monesti saattaa käydä silleen, että ne turtuu ihan semmoiseksi niinku lössyköiksi, että sit niitä ei saa mitään. Niitä näkee, että siitäkin hänet kun vaan herättelee sieltä taas. Riikalla on niin hellät otteet. Niin. Mikä onkin just tosiaan ihan hyvä asia, koska sitten taas helposti saadaan huonoa aikaa sillä, että jos lähdetään. Joo, sitä jo niin. kävivätkin läpi, että sitä pohjattakin pitää oppia käyttää niin hellästi, Kyllä. että se ei turru sille. Että, Niinpä. että se ensin yläpohkeella ja Aivan. sitten vasta kantapäillä. Niin se vähän pomppaa näköjään aina vähän silleen pysähtyy. Niin. Ei usko, että tulee tuommoinen liike. Itikoista se johtuu vaan. Itikat ajattaa sitä. Se menee noin hyvin. Jihaa! Ja silleen Ville teki hirveästi silloin, että vapaa ohi tuommoista laukkaa ympäri kenttää vaan ja vaihtoja samalla. Ja niinku.